Mitäs kuuluu karrikoiralle? Mitäs tässä kuuluu? Hyvä. Levy on ulkona ja ihmiset on tykännyt ja vastaanotto on ollut positiivinen. No, onko se yllättänyt, että tuo levy on noinkin hyvin otettu vastaan? No, tavallaan on ja tavallaan ei. Et ihmiset odotti sitä niin hartaasti tuossa pitkään aikaa. Ja sitten vähän jännitti se, että onko se nyt sit tyytyväisiä siihen, että miltä se kuulostaa, kun on odottanut sitä niin innoissaan. Mut kyllä vaikuttaa siitä, että on hyvä meininki, että tavallaan silleen niin kuin puoliksi yllätty siitä, että ihmiset olisivat kuitenkin loput tyytyväisiä siihen, mutta sitten taas toisaalta luotti siihen, että mitä se oli, niin kaikki meni hyvin. Mikä sen on yllättänyt? Missä? Siinä palautteessa, että... Ei ole tullut yhtään soraääntä. Se on ehkä yllättänyt. No onko tuollaiselle musiikkityylille nyt sitten ollut tilausta? Siltä vaikuttaa. Ehdottomasti. Että en tiedä mistä se johtuu, että aikaisemmin ihmiset on esimerkiksi sivuuttanut Rudolfin musan. Tai ei ole sivuuttanut, mutta niinku, sehän on niinku tehnyt tätä linjaa jo jonkun aikaa. Ei tietenkään laulanut niin paljon, mutta niinku enemmänkin. Ja silleen, mutta pysynyt vielä kuitenkin tuolla marginaalissa. Että on Suomessakin ollut jo jonkun verran tämmöisiä soulia R&B-artisteja aikaisemmin, mutta mistä se johtuu, että nyt sitten vasta tämmöinen saakin niin hyvän vastaanoton? En mä tiedä. Ehkä saattaa johtua siitä, että on paljon nuoria, jotka on kuunnellut pelkästään tämän tyyppistä musaa, silleen niin kuin amerikkalaista musaa koko ikänsä. Ja sitten se on niille täysin luonnollista, että semmoista tulee niin kuin suomen kielelläkin. Niin ehkä sitten se voi olla yksi syy siihen. Vaikea noita eritellä sen tarkemmin. No mistä sun nämä musiikilliset innotukset tulee? No ne tulee aika lailla varmaan tuolta 90-luvun R&B-jenkkimusa on tosi lähellä sydäntä. Ja sitten paljon ne, mitä kaverit tekee, kuuntelee, laittaa jotain taustoja ja kuulostaa hyvältä, niin sitten tehdään niihin ja niin edespäin. Et on paljon vaikutteita ihan Stevie Wonderista lähtien ja sieltä. Mites sitten toi sanotuspuoli? Minkälaista maailmankuvaa tulee karrikoiran sanotuksista? No näähän on tämmösiä niinku... Rudolfin kanssa on tehty suurin osa noista kaikista sanoista ja ne on semmosia niinku storimaisia juttuja. Pyritään pitää meininki positiivisena ja niin edespäin. Ihmisillä hyvä mieli. Onko se sellaisen urbaanin kaupunkilaisen miehen tarinoita? No kai sen voisi niinkin luonnehtia. Niin siellä on kuitenkin tämmöistä... Tosi tarinoita tai ei, sitä ei tarina kerro. Ne on kuitenkin myös aika niin kuin softeja tarinoita, jos vertaa ihan perus tommoseen niin kuin räppimeininkiin. Mistä se tulee? Varmaan liittyy vähän tähän musiikkityyliin. Niin mitä sä luulet, että miksi just tämmöiset nuoremmat sitten on innostunut ton tyyppisestä musasta, mikä siinä Suomessa iskee? Ehkä ei ole ollut silleen vaihtoehtoja aikaisemmin hirveästi. Et se on ollut joko suomiräppiä tai sitten on ollut jotain ihan muutamia tommosia laulavia urbaanin musiikin esittäjiä. Ja sitten joillekin ne on tietenkin kelvannut, kun niitä on mainostettu ja ihmiset on niistä tykännyt ja niin edespäin. Mutta sitten tämä on taas ehkä jollain vähän erilaisella otteella tuotu tätä musaa Suomeen. No uskotko, että tästä nyt sitten intoutuu muutkin tekemään samantyyppistä musaa enemmän? Toivottavasti saadaan enemmän lahjakkaita ihmisiä kentällä ja hyvää musaa. Onko siellä tulossa jotain, tiedätkö? En mä tiedä. Karrikoira tulee. Ei sekään vielä oikein tullut, mutta se tulee. No, sua on jo sanottu, että sä oot tulevan vuoden yksi lupavimmista uusista artisteista. Miltä se tuntuu? No, kyllä se tuntuu ihan kivalta. Voitettiin joku rumban tulevaisuuden tusina äänestys ja niin edespäin. Sitten mä mietin, että mitäköhän siitä pitäisi miettiä. Sitten mä sanoin, että on se ihan, ei voitettu, siis tultiin kakkoseksi, sori, mutta mä valehtin. Kyllähän se tuntuu ihan kivalta, mutta enemmän sitä vaan ajattelee sitä, että onko se musa hyvää ja tykkääkö ihmiset siitä musasta. Että ei noin niinku ennustuksia sille ole mitään merkitystä oikeastaan. No onko paljon keikkakysyntää? On. Kyllä on tosi paljon.
miten on tulossa keväällä, paljonko on tulossa keikkoja? Keväällä on varmaan kaikki viikonlopput kierretään ympäri Suomea. Tuo joulukuussa on vähän iisimpää, mutta keväällä sitten taas ensi kesänä nähdään keikoilla ihmisiä. Onko kesällä jo tullut paljon buukkauksia? On siellä jotain, on siellä jotain. En mä niistä sen tarkemmin muista, mutta kyllä siellä keikkoja on. Töitä riittää. Et tienatakin voi vähän sen. No saa nähdä, miten sitä tulee tienattua. Toivottavasti. No mites, minkälaisia tavoitteita sulla on musiikin suhteen sitten jatkossa? Lisää hyviä biisejä. Toivotaan, että ihmisiä kiinnostaa myös seuraava levy. Karri Koiran musaa, että ei vaan jää semmoiseksi, että tää oli tää juttu. Että. Koska ollaan kuitenkin pitkään aikaa tehty musaa ja toivon, että ihmiset kiinnostaisi edelleen. Onko jo uusia biisejä tehty? Ei nyt puhuta siitä vielä.